Taas toi jo. Hyi että ruma. Ai mä vai? Siis, mä oon komea, mut sä oot ihan ruma. Jos tää nyt puhut mulle, niin tää kostetaan. Mitä? Mä en jaksa tumbusista paskiaisista välittää. Odotas, Kekkosen poika! Minne se meni? Hei! Mitä se pojua? Hekkonen! Tehdään rock! Mitä sä tönit mua? Siis, Jos sä nyt tulisit tänne, siellä puhumalla, käykää. Joo, se on oikeesti. Okei. Joo, tää on ihan rauhallinen. Tää on ihan puhutaan nyt ihan asiallisesti tästä asiasta, että turha meidän riidellä, eikö? Oh! No mehän turhaa riidellä, kun ei oo riida-aihetta. Takaisin maahan siitä. Tuppa tänne poika. Selvä! Ootko tyytyväinen? Joo. Mulle tälleen siinä käy, kun mulle alkaa. Power! Power! Tänne päin. Overpowered. Game over. Eikä hän enää koskaan alkanut Spikeksi. Niinpä hän lopetti hommat.